päivää. Kaunis naiset ja eli täällä ollaan. Me käytiin äsken. Tämä ei ole oikein. Me ollaan nyt Rukalla, eli Kuusamo. Missä on nyt kaunis Kuusamo? Niin. Eli ollaan Rukalla, eli Ruskarukalla. Eli on nyt kymmen. Eli nyt tämä ei ole oikeasti tarkkun tiedossa. Tuolla on se karhukierros, menee tuota jostain. Äsken tuli tuota. Ja tuolla oli myös Kosti, te pojat viekää tyttöystävä aina tänne hienoihin paikoihin. Esim. Tämä Lovootit, tämä Lovoottien rannat, se ehkä vielä tästä parkkipaikalta katsikin saa. Täältä. Novoreille. Katskilsa. Täällä. Täällä. Katskilsa. Novoreilla. Parkin paikalta siihen rantaan. Katskilsa on Novoreille. Siihen rantaa. Eli suosittelen kovasti sitä paikkaa. Ja niin. Katso. Siinä on käpy ja lumihiutale. Täällä on käpy ja lumihiutale. Tässä tää täällä. Hieno. Katsokaa. Moikka!